Niin, sellainenkin homma, että meidän yritys ei ruukaa ennakkomaksuja maksella. Okei. Miksikäs näin on? Me ruukataan vain maksaa tehdystä työstä, ihan firmapolitiikka. No niin, tuohan kuulostaa hyvältä. Laitetaanko samaan soppariin, että siellä rakennat mulle omaa kotitaloa? Me muuten tiedän aika hyvän tonttipaikan tuolta Vaaralasta. Vaaralla, siis mitä ihmettä, miten tää liittyy yhtään mihinkään? Juu, sä halusit ostaa lainaksi tämän meikäläisen kuukausipalvelun, niin Katira. ollaan sen verran tasavertaisia, niin rakenna siihen meikäläisen tontti ja anna se mulle lainaksi. Miltä Siis kuulostaa? en varmasti alla mitään suunnitelmaa. Tässä on kyse videoiden teosta. No sinähän se sanoikin. En miekään ruukaa minun bisneksessä jaella lainaksi näitä minun palveluita. Etkä varmasti myös sinäkään. Niin, no joo, kyllähän tuossa kyllä pointtia on. Eipä mekkää kyllä tehdä näin. Noniin, ei mitään. Mä laitan sulle ennakon tulemaan, niin 2-4 tunnin sisään kun kilahtaa tilillä, niin aloitetaan hommat. Näinhän se on joo. Näin tehdään, palat.